Morjesta kaikille seuraavalle toiselle puolelle. Tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Istutaanpa nyt hetkeksi ihan tähän näin ihmiset. Istukaa mukavasti, nauttikaa tästä videosta. Minä kerron teille vähän spoilereita elokuvassa Spider-Man Far From Home. Ja mä koitan pitää tämän videon pituuden mahdollisimman lyhyenä, koska tosissaan tämä viimeisin Disney-video vähän kärjistyi pitkäksi videoksi, mutta mä kuitenkin huomasin siinä vaiheessa, kun mä rupesin laittamaan sitä YouTubeen, niin siinä kesti noin tunti, kun mä saisin YouTubeen tuotua. Ja mä koetan seuraavasta tästä 90-luvun Disney-aaltosta vielä mahdollisimman lyhyen videon, niin päästään myös siihenkin mukaan, matkaan mukaan, niin sanotusti. Ja tosissaan Spider-Man Far From Home on ollut kaikkien nähtävillä teatterissa. Ja ne, jotka eivät ole nähneet tälle leffaa vielä, niin kuten huomaatte, lukee spoiler, niin älkää katsoko tätä videota sen takia. En halua kuitenkaan kenenkään elämää pilata sitä, vaan spoilaa kaikki, mitä tässä leffasta pystyn spoilaamaan. Mutta ainakin voin sanoa sen, että tämä oli minulla kokemuksena aivan mielettömän hieno Spider-Man-elokuva pitkään aikaan. Ja kun lähdetään laskettelemaan sitä, että mikä on paras Spider-Man-elokuva, niin se on totta kai just jokaisen oma mielipide, ja mulla se on tällä hetkellä edelleenkin Spider-Verse, mutta se saattaa ehkä vaihtoa tämän vuoden aikana vielä, jos tietyt mielipiteet niin lähtee toiseen suuntaan. Ja ei muuta kuin itse asiaan, eli tosissaan tämän elokuvan yhteydessä me koetaan kaikenlaisia käänteitä, erilaisia tilanteita, ja mä oon tässä katsonut muutamia nyt henkilöiden mielipiteitä, mä oon lukenut ne ihan täydellisesti, niin kuin täydessä, niin kuin mä arvostan niitä, ja etenkin niin kuin siinä mielessä, että mä en halua ketään niin kuin olla ketään kohtaan niin kuin arvioitteen ja mielipiteiden kohdalla niin semmoinen töykeä, koska se on mun aikomus koskaan ollutkaan. Ja ainakin nyt sen tähän voi sanoa, että Far From Home tarjosi kyllä semmoista viidettä, että niin kuin mä tavallaan tiesin, mitä tulee tapahtumaan lopputekstin aikana. Jonkinlainen tuttu kasvo sieltä oli näkyville, mutta että missä muodossa se olisi voinut tulla vastaan, koska mulla oli päässä niin sama ajatus, että me nähdään joku kohtaus, missä Peter Parker menee vaikka Daily Buglen, sitten minun töihin näkee siellä J.K. Simmonsin, James Noe Simmonsin hahmona ja kantaa hänet työt sitten, mutta sitten tulee joku tämmöinen pieni tämmöinen välikohtaus sitten, mikä näkee niin kuin työtä, John on saanut työpaikan tuo, ja sitten seuraava sitten se post-credits siihen senkin tavalla, niin kuin sitten semmoinen, joka niin kuin set uppaa tämän tulevaisuuden elokuvat. Okei, no näinpä sitten kuitenkaan käynyt, eli lähdetään kuitenkin tärkeimmistä, eli tosissaan kaikki tietäneet Mysteeriossa sen, että Mysteerio olikin koko ajan elokuvan pahis, ja totta kai, koska sarjakuvissa ja kautta myöskin animaatiosarjassa, ketä se piirrosarjassa 94 vuodelta, Mysteerio oli aina niin kuin se The Big Bad Evil, niin kuin yksi niistä. Ja se oli muistaakseni osa tätä Sinister Six-porukkaa jollakin tavalla. Mä en muista, oliko se näin, mutta kuitenkin sen ainakin tähän tarkalleen muistan. Ja tosissaan, kun puhuin siitä, että mä koetin olla mahdollisimman spoilamatta tässä mun omassa oikeassa arvostelussa, niin sen voi kuitenkin sanoa, että siinä vaiheessa, kun Quentin Beck, eli kautta Mysteerio, niin istahtaa Peter Parkerin kanssa niin kuin sinne, no tavalliseen niin kuin tämmöiseen bubiin niin kuin viettämään sen iltaa, ja Piri kertoo siitä, että hän oikeasti en halusi olla enää mukana tätä hommaa oikeasti. Mä haluan oikeasti elää normaali elämää ja tälleen näin. Sillä on mukana ne lasit siinä, eli nämä Edith-nimiset lasit, jotka oli Tony Starkin käytössä jo Infinity Warista lähtien, korjan Civil Warista lähtien jo. Ja näiden lasien avulla niin kuin sitten Peter vähän yhdessä vaiheessa hölmöilee, mä vähän spoilaan, eli tosissaan yhdessä kohtana tämä Peter niin kun on epäileväinen MJ ja tämän Bradin niin sanotun suhteen kohdalla. Ja yhdessä vaiheessa, kun Peter Parker tosissaan menee hakemaan niin kun uutta asua täältä tämmöisestä tavernasta, mikä on muistaakseni jossain, missä vaiheessa, niin muistaakseni jossakin etapilla, niin pysyä sen bussin kanssa. Ja tämä Brad, joka niin kun olisi tavallaan kasvanut kaikista niin kun näistä oppilaista niin kun vähän korkeammalle ikäluokalle, niin kirjallisesti myöskin kasvanut tosissaan, niin se huomaa, että Peter niin on tosi vaatimassa asua. Hänen seurana on tämmöinen kaunis neitonainen, blondinainen, joka toimii myös tälle Nick Fury Shield-porukalle, niin
Brad huomaa tämän tilanteen, kun Peter on vaihtamassa asua, sillä se on kalsarilla siellä paikan päällä, niin tämä Brad ottaa sitten kuvan ja painuu pois sieltä paikan päältä ja sitten se niin kun koettaa mennä sanomaan tämä Parker tosissaan tälle Bradille tosissaan, että hei oikeasti, älä pistä sitä kuvaa eteenpäin oikeasti, kun mä en halua, että MJ saisi tietää siitä. Ja Brad on vasta, no kyllä, mun on pakko laittaa, koska hei oikeasti, mä tykkään enemmän tällä hetkellä tuossa MJstä. Se on joku semmoisena kohtauksena, missä oikeasti mä aavistin toki sitä, että se nyt ei oikeasti käy jollakin tavalla mitenkään hyvin. Mutta kuitenkin leffa tuo semmoisen mielenkiintoisen pull-upin, käyttää sen silleen, ne on bussin kyydissä tosissaan ja Peter tosissaan on saanut ennen sitä ne lasit sitten käyttöön. Ja se huomaa, miten tämä Edith on enemmän kuin niinku tämmöinen aurakasisysteemi, eli niinku se pystyy katsomaan ihmisten niinku tietoja niinku sieltä sen tämmöisellä isolla välityksellä. Ja sitten se on muuten hauska sitten tehty sekin, että kun se halusi päästä Bradin niinku jäljelle siitä, mitä Brad on tekemässä näkellä kännykkänsä kanssa, ja onko se lähettämässä sitä kuvaa, minkä se näki sen Blomin kanssa, niin kuin Parkerin kanssa siis sain tuolle MJlle. Niin koomisuudessaan se kohtaus etenee siitä, että Peter tosissaan käskee niin kuin, tavallaan niin kuin, tuhoamaan niin kuin Bradin niin, kuin, niin sanotusti niin kuin, vähän väärinkäsityksellä. Niin yhtäkkiä kaveri kääntää sinne ylös taivaalle avaruuden asti, missä me nähdään satelliitti, missä on tämmöinen iso röykkiön droneja. Ja yksi droneista lähtee tulemaan niin kuin maata kohti ja suoraan päin niin kuin sitä bussia niin kuin sinne taaksepäin ottamaan sitä tilaisuutta, että voisiko oikeasti tämän hyökkäyksen tehdä. Ja long story short, mitään oikeastaan ei pahaa tapahdu, mutta se on oikeasti koominen kohtaus. Ja sitten noin, niin, tosissaan, niin, kun mennään tähän mysteerien paljastukseen tosissaan, mä vähän, menin vähän aika sivuraiteille, niin mä kuitenkin pohjustin sen lasien saamisen niin sanotusti, niin että mitä ne tarkoittaa, niin mä olin siinä mielessä niin kuin vähän tämmöisellä niin kuin jo pikkusella valheaalla itseni kanssa. Eli kun ne juttelee siinä pubin pöydän ääressä, niin kiittää siinä, ja mä Peter kuitenkin juo vähän, niin kuin vähän laimeampaa siinä, niin Peter tosissaan sitä rupeaa puhumaan siitä niin kuin Quentinin kanssa tosissaan, että he oikeasti, mä en pysty olemaan tämä uusi niin sanottu Iron Man, koska musta ei ole siihen mitenkään mulla ei ole mitään vastuuta, mä en pysty tekemään mitään sen asian kanssa. Ja sitten tosissaan niin Peter sanoi, että he oikeasti, ota sä lasit oikeasti, nämä kuuluu sulle. Sä oot seuraava Iron Man. Ja Gyllenhaal ottaa ne lasit, me huomataan sillä semmoista skrafinusta, että se pistää lasit päähän näin. Se oikeasti näyttää siinä vaiheessa niin kuin kieltämättä ei niin paljon, mutta aika silleen niin kuin mielenkiintoisella tavalla Tony Starkata, eli Robert Downey Juniorita. Mä olin siinä vaiheessa, että okei, että tässä on jonkinlainen varmaan vaihtoehto universumisysteemi päällä. Mutta kun mä rupesin mun takaraivossa miettimään, että jumalauta oikeasti, älä mene sen tiellä, kun sä tiedät kuitenkin, että mysteeri on pahista leffassa, sä tiedät sen. Mä koko ajan aavistin sen tässä vain, koska kun mä kohta kerron vähän tarkemmin Gyllenhaalin näyttelystä, niin hauskasti tässä teki sen, että kun tosissaan sitten se laittaa ne rillit päähän ja katsoo tilanteen, okei, I like this one, I like this one, okei. Okay. Ja Parker lähtee pois yön jälkeen sitten ja hotellihuoneeseen. Ja sitten yhtäkkiä kamera kääntyy takaisin sinne bubin suuntaan. Puolet sitä porukasta, mitä siellä bubissa on, haihtuu. Ja semmoinen droneen rykelmä näkyy niin silleen niiden ympärillä ja kaikki niin silleen rupeaa haihtumaan. Ainoastaan paikan päälle jää Quentin Beck ja semmoinen yksi professorikaveri, mikä oli Iron Man ekassa elokuvassa, eli Peter Billingsley. Ja sitten Gyllenhaal vaan tekee näin. We did it, mä olisin, okei, okay, I know it. Mutta sitten kun se kertoo sen, mistä se koko homma niin on lähtenyt tälle idealtaan käyntiin, niin okei, se on vähän semmoinen, että joidenkin, niin kuin, sanotaanko vaikka, että enemmän niin kuin amerikkalaisten mielessä on niin kuin silleen, että se on too cliched, mutta kuitenkin tajuaa sen. Mä tuossa katoinkin pari päivässä tosissaan tuli katsottua tämä Kevin Smithin ja Mark Bernardin tämä podcasti-ohjelma, eli Batman Beyond, mikä kulkee sillä nimellä, koska Kevin Smith tosissaan sai sydänkohtauksen muutama kuukausi sitten, ja sitten mä ajattelin, että ei jumalauta oikeasti, nyt pistetään elämä kuntoon, ja mä laitan kokonaan itteni. Niin
sillä tosissaan puhuttiin tästä leffasta aika paljon, niin, se kertoo tosissaan sen, että miten niin kuin Quentin Beck kertoo sen systeemin, että minkä takia se oikeasti tässä hommassa on mukana. Eli tosissaan hän on helvetin kateellinen tällä hetkellä Tony Starkille, kuten ne muut tyypit, ketkä siellä baarissa osa on käsikirjoittaja, osa on niin sanotusti ohjaaja. Ja Gyllenhaal on niin kuin se niin sanotusti elokuvan niin sanottu niin kuin päätä, eli shown päätähti. Ja se, miten ovelasti tämä mysteeriohahmo niin kuin on tähän rakennettu, on se, että kun kaikki tietää sarjakuvissa, ja myöskin piirrossarjassa senkin tiesi, että se on, onko se taas olla entinen niin kuin tämmöinen elokuvatehosteiden harrastaja, joka niin kuin pystyy tekemään niin kuin kaikkia illuusioita. Ja tässäkin se tekee sen oman homman kanssa. Ja nämä elementaalien hirvet, mikä me nähdään trailerissakin, ne on pelkkää feikkiä, ne ei kuulu mitenkään tähän hommaan. Ja mä puhun kanssa kohta tehosteistakin. Koska mä en kuitenkaan halua olla liian painottava, mutta mä kuitenkin haluan vähän niin kuin silleen selventää niin kuin myös itseni kanssa, että miten mä niin kuin tämän asian käsittelin. Kun puhutaan tehosteista ja myöskin kyllähän näyttelystä. Ja tosissaan niin paljastuu se, että Quentin Beck oli tosissaan duunissa Tony Starkin kanssa niin kuin tästä Civil Warista lähtien. Tai on ollut varmaan aika pidemmänkin aikaa. Jos on keksinyt just tämän Edith Lighten, eli tämä tosissaan tämän tai tämmöisen niin kuin blah, eli kuin BARF-nimisen tämmöisen niin kuin laitteen systeemin, niin että pystyy luomaan tämmöisen kokonaisen illuusion niin kuin tämmöisestä tietystä ajasta, niin kuin tietystä vanhasta mennessä, tai tämmöistä, niin kuin, että kaikki näkee sen niin kuin siinä paikan päällä. Ja Quentin Beck oli tästä laitteesta vastuussa, ja sitten tosissaan Tony Stark sanoi, että ei, tämä on mun omistuksessa, mä teen tämän saman homman. Eli tavallaan Tony Stark on vähän tämmöinen kusipäin niin näissäkin ollut näissä tilanteissa, että hän on tavallaan niin kuin luonut omat pahiksensa. Muun muassa Iron Monger ja tosissaan Whiplash ja Mandarin ispäin. Niin niin tähän mennessä tosissaan niin Quentin Beck on niin kuin tehnyt sitten tämmöisen niin kuin idean, että tosissaan nyt oikeastaan ollaan tehty kostumaan ja näyttämään niin kuin myöskin koko maailman oikeasti, niin kuin, että on toisenlaisiakin sankareita. Ja puhutaan nyt sitten tästä Gyllenhaalin suorituksesta plus niistä tehosteista ja siitä, miten tämä homma oikeastaan koko homma on pelkkää showta. Ja silloin, kun tosissaan trailer tuli esille, ja kun vasta niin kuin leffa ilmoitettiin, ja pöydällä oli pitkään listalla se, että mikä niin kuin olisi tämän leffan pahis, että mikä niin kuin oikeasti voisi toimia tähän näin. Ja heti, kun tosissaan tuli tieto, että se on mysteerio, mä olin, yes, mysteerio, että me ollaan tarvittu pidemmän aikaa tässä vaiheessa tähän sarjaankin, tai näihin Sparman elokuviin, mitä on saatu tehtäväksi. Ja tosissaan ensimmäistä kertaa, kun me nähdään mysteeriä, se näkyy ihan elokuvan alussa. Että siinä on se pätkä, mikä nähdään trailerissa, niin you don't wanna be a part of this. Ja sitten koko leffan ajan, ennen kuin se paljastuu, että se onkin se pahis, niin Gyllenhaal antaa semmoisen suorituksen, mikä on huono. Mutta ei ihan hänen itsensä takia, vaan sen, että hän tekee semmoisen mahdottoman huonon suorituksen näytelläkseen tätä henkilöä, joka niin kuin, tavallaan on tullut tästä toisesta oletuvuudesta. Eli tavallaan niin kuin, näyttelee semmoista niin kuin, out of this world -kaveri, joka niin kuin, on kirjaimisesti tullut kaiken snappäyksen keskellä semmoista tosi erilaisesta universumista suoraan tähän meidän oikeaan maapintaan. Niin Gyllenhaal tekee siinä oikeasti mahtavan suorituksen. Hän oikeasti pystyy näyttelemään huonosti. Tykkäsin sitä aika paljon. Ja sekin, että kun aika moni on nurisut siitä tosissaan, mitä mä oon kuullut jossakin juttua, että Gyllenhaalin suoritus oikeasti on vähän semmoinen, että se ei lähene niin kuin sitä, että niin pitäisi ollakaan. Mutta jos muistellaan vaikka elokuvaa Ihmeperhe. Ihmeperheessä on vähän samanlainen logiikka. Mutta tosissaan Ihmeperheessä on just nimenomaan se, että tämä Pasi-niminen pikkupoika, joka yritti tämän Iluvaaran tosissaan kanssa niin kuin päästä niin kuin ihmepojaksi niin sanotusti hänen uudessa aisapariksi, niin se sitten loppujen lopuksi, kun se ei päässyt siihen hommaan mukaan, niin se vähän mokaa sen yhden tehtävän aikana elokuvassa, niin loppupeleissä tosissaan Pasi sitten muuttuu niin kuin nuoremmasta junnusta semmoista niin kuin tosi hulluksi kaveriksi, joka niin kuin haluaa tehdä tämmöisen illuusion luodakseen semmoisen, että hänestä tulisi niin kuin kanssa, että se sankari halusi pitää sen sankarin viittaa yllä, ja tavallaan niin kuin hän olisi se ainoa sankari. Eli tavallaan mysteeri oikeastaan kanssa lähentää, näyttääkseni niin kuin oikeasti on there are true heroes, niin sanotusti, josta mennään sellaisessa loppuun.
Tosissaan kun katsoo Gyllenhaalin suoritusta, niin se tosissaan aika paljon differoi siitä, mitä oikeasti Mysteeri oli niin sarjakuvissa ja sen kautta piirretyssä, koska siinä se oli kuitenkin enemmän sitä illuusion luomista ja sitä, että se pystyi niin hämäämään kaikkea, kaikenlaisia tehostella ja niin edespäin. Ja sama homma kuitenkin tässä leffassa kanssa mukana. Ja tässä on yksi hieno kohtaus, mä kaikki varmaan on puhunut siitä, ja se on oikeasti helvetin hieno kohtaus. Yksi mun suosikohtauksia tältä vuodelta niin kuin lisätä vaikka Rocketmanin johonkin tiettyyn kohtaukseen. Eli se kohtaus, missä tosissaan Mysterio niin kuin luo, kun Peter Parker joutuu tavallaan niin kuin matkustamaan niin kuin Berliin niin kuin tämmöiseen Shieldin tämmöiseen konferenssiin, tai tämmöinen niin kuin palaverisysteemi mitä se olla. En ihan tarkalleen muista. Niin se menee sen Berliiniin ja menee siihen rakennukseen, missä niin oletettavasti on Nick Fury ja Maria Hill myöskin taas valmiina. Niin se yhtäkkiä se huone, sitten, niin kuin, mä vaan arvelin, että se tapahtuu silleen, että se niin kuin huone yhtäkkiä vaihtuu, tulee niitä illuusiomaisia efektejä, me nähdään niin kuin yhdessä kohtaa, missä niin kuin Spider-Manin päälle hyökkää monta erilaisia Spider-Mania niin kuin silleen samassa tahdissa, ja me nähdään semmoinen kohtaus, missä me nähdään Tony Starkin hauta, kivi ja sitten sieltä niin se haudasta myllistää semmoinen zombiversio Iron Manista ja me nähdään myöskin semmoisia niin illuusiomaisia efektejä niin kuin sekin kohtaus, mikä oikeastaan on varmaan niin otettu piirretystä tai vähintään sarjakuvasta, missä tosissaan Mysterion niin pää on niin tämmöinen iso tämmöinen lumipallo tai niin kuin, ei lumipallo, semmoinen niin niitä heiltellään niitä, missä lunta niin tulee vastaan, snow globe tai mikä tässä onkaan, ja se ottaa sen pois päätä ja Peter Parker on sen sisällä. Siis tämmöisiä illuusimaisia efektejä koko ajan se luo sen aikana. Ja ne oikeasti oli semmoinen, niin oikeasti nyt oli näiden vuoro. Yes, kiitoksia tekijät, oli mahtava suoritus. Ja sitten se on mielenkiintoista, kun seuraavan kerran, kun me nähdään sitä Peter Parker niin tavallaan ulkopuolella siitä paikasta, ja se päädyi takaisin maan pinnalla, kaikki olisi niin ok, ja Nick Fury on paikan päälle porukkaan ja kaikki ne. Mä olen siinä vaiheessa, okei, nyt tää niin kuin, nyt on homma ohi, itse. Yhtäkkiä, taas uusi illuusio, ja Mysteeri on sitten meidän nenä edessä, motion capsule puvun kanssa, ja silleen, niin ei kannata kuitenkaan kaikkien uskoa. Ja sitten yhtäkkiä ne sitten tyrkyttää, ja Peter on tosissaan suoraan semmoista junarataa kohti, ja juna tulee sitä kohti, ja se on siinä. Hieno kohtaus, hieno suoritus. Ja sekin, että miten puhutaan näistä tehosteista nyt vähän leffaan, niin se kun Mysteerio luo näitä tehosteita, ne on tarkoituksellisesti huononäköisiä. Niissä ei ole välttämättä semmoista niin kuin oikean uhan tuntoa, koska kun mä näen trailerin ensimmäistä kertaa, ja mä näen nämä elementaalit hirveet, mä en koskaan kuulukaan niistä mitään, mä kuitenkin tiedän, että ne on osa tätä universumin hommaa. Mutta se, että miten Beck on luonut nämä hahmot, niin tulee se yksi kohtaa sitten, missä me nähdään, kun hän ja sen porukka, eikä tämän tiimi, luo näitä illuusioita omassa pienessä salassaan. Se on komean näköinen kohta siinä mielessä, koska se just esittää just sen, että miten niin kuin, jos muistatte vaikka Jake Gyllenhaalin elokuvan Nightcrawler, mikä on ihan tuollaisen mun lempparielokuva häneltä, niin siinäkin on just sitä, että se, niin kuin, hän haluaa luoda tämmöisen niin kuin, hän on luonut tämmöisen pakkomielteen päässä, että kaikki pitäisi olla mahdollisimman täydellistä. Ja sen haluaa, hän haluaa esille tuoda sen illuusion kanssa siitä samasta tilanteesta. Ja niin kuin siinäkin semmoisia kohtauksia, missä kun tämä Gyllenhaalin hahmo tosissaan menee sinne yhteen taloon, missä se perhe on siellä ammuttuna ihan kokonaisesti. Mä en muista, onko sinne kuitenkin sinne vaimusta on kuva niin edespäin. Ja se menee sinne paikan päälle, se menee varovasti katsomaan ja sitten se luo sitä illuusiota niin kuin sen kameran kanssa, että oikeasti tämä on oikeasti mahdollisimman tarkkaa. Se tekee sitä myöskin tämän elokuvan yhteydessä, että se luo mahdollisimman tarkasti sen illuusion, että kaikki ihmiset hämääntyy siitä. Ja kun katsoo näitä efektejä, ne on todella huonosti toteutettuja. Mutta se on just se idea. Ei pelkästään sen takia, että se illuusio, mikä me nähdään noissa elokuvassa, olisi niin kuin sen tarkoituksellisesti aidosti tapahtuma, vaan se on niin semmoinen kiva niin kuin tämmöinen, niin kuin oikeasti believe this is really happening, vaikka toisella tapahtuu niin vähän muuta sitten. Eli se vie sen illuusion mukaan, niin se illuusio niin kuin vie ihmiset niin kuin semmoiseen niin kuin sateeseen. Ja siinä vaiheessa, kun nämä illuusiot on tuolla taustalla päällä, niin tämä Gyllenhaalin esittämä Mysteerio-hahmo tulee sen Mysteerion asuna, mutta semmoisena CGI-tehostana niin sanotusti, ja hoitaa sen hirveästi pois. Tämä oli täydellistä käsikirjoitusta, niin kuin suunnittelua, mitä mä oon
pitkän aikaa ehkä odottanut miltä elokuvalta, mikä oikeasti tuo sen näin hienosti esille. Ja sitten otan senkin myös esille, että MJ aavistanut koko ajan, että Peter on tosissaan Spider-Man. Ja näin siinä käykin, sekin paljastui sen elokuvan aikana hänellekin. Ja hän on asiakas sinut, niin kuin pitäisi ollakin. Ja tosissaan myöskin Aunt May sai tietää sen Homecoming lopussa tosissaan, että hän on Spider-Man. Ne kaikki on niin tavallaan asiakas sinut. Mutta sitten kuitenkin mietitään sitä, että kun Iron Man paljasti, Tony Stark paljasti, että se on Iron Man, niin se ei sano mitenkään semmoista niin painetta niskaansa, mutta siinä vaiheessa, kun se paine rupesi näkymään Avengers-osuuteen jälkeen, se rupesi oikeasti menemään niin valumaan pullon pohjallekin asti, ja muutenkin niin se rupesi vastuun kasvamaan, ja siinä vaiheessa tuli Endgame, ja kun siinä vaiheessa, kun Endgameissa Tony Stark napsauttaa, niin mun mielestä se oli semmoinen hyvä niin tämmöinen päätös sille hahmolle, joka oikeasti on varmaan koko ikisen ensimmäisestä elokuvasta lähtien sanoi kestää kaikenlaista sen aikana. Ja sitten kun se huomasi Civil Warin yhteydessä tämän nuoren jannun nimeltä Peter Parker, joka on Spider-Man. Ja kun tosissaan hän huomasi tästä kaverista oikeasti, että täällä oikeasti tämä kaveri on vähän tämmöinen äkkipikainen. Homecomingin leffa oikeasti edustaa pelkästään sitä, että kun Peter Parker tosissaan haluaa olla mukana Avengers-osaporukkaa, mutta sitten kun aina Tony Stark tulee tosissaan yhdessä vaiheessa tulee sanomaan oikeasti silleen niin kuin ihan paikan päällä oikeasti, nyt oikeasti lopetetaan homma, oikeasti tämä on liian vaarallista hommaa sulle. Niin siellä on semmoista, niin kuin, että se on kukaan vaan riehuu sen kanssa siellä mukana, vaan se tulee pelkästään ilmoittamaan sille oikeasti, hei oikeasti Junnu, älä tee tätä ikinä oikeasti nää toista kertaa. Ja se kuitenkin sen tekee, mutta se tekee sen siinä kohtaa, kun se vasta kun se murskaantuu sinne kivirakennuksen alle, ja se puhutaan, come on Spider-Man, get up! Ja sitten kun se nousee sieltä ylös, siinä vaiheessa oikeasti mä huomaan, että jumalauta, että tämä skidi on ihan helvetin mun järpäin oikeasti. Mitä järpäin kuin mun siskokin, mutta silti kuitenkin. Se vaan tulee sieltä painelijan kulttuurin perään, pistää sen kaverin ihan nurkkaana vasten. Se on hieno semmoinen sankarimainen nousu oikeasti siellä. Mä tykkäsin siitä. Ja Far From Homessakin sitä löytyy, mutta tässä Far From Homessa nähdään myöskin semmoinen Peter Parker, joka oikeasti on hemmetin epävarma tietystä asioista. Siitä pystyyköhän uskaltamaan puhumaan MJ:lle tunteistaan. Ja kummallakin on semmoinen tosi hyvä niin tämmöinen toimiva kemia oikeasti päällä. Plus myöskin se, että kun hän on tosissaan niin kuin saanut koulutusta niin sanotusti Iron Manilta, mutta myös muiltakin porukalta Avengers-jengistä, niin sekin niin kuin ilmentää sen, että miten niin kuin, minkälaista on olla niin kuin sankari semmoisessa maailmassa, missä on oikeasti ollut pelkkää kaaosta joka ikinä hetki. Ja kun mietitään sitä, niin ainoa vastus, mihin Peter Parker niin kuin on joutunut niin kuin tämän Civil Warin jälkeen, on ollut pelkästään Thanos, sen kätyri. Eli se on ainoa, niin kuin, mihin se on oikeasti päädyt niiden kanssa. Ja Infinity Warin loppu tosissaan oli semmoinen, että okei, this is so fucking sad. Eli just sekin, missä vaiheessa Parker tosissaan itsekin haehtuu pois sen Snap-yhteydessä. Niin, niin tässä leffassa on yksi hieno kohtaus, mikä niin kuin mun mielestä tiivistää sen perinnöllisyyden Tony Starkista eteenpäin Peter Parkerin. Mutta se, että jos joku oikeastaan olettiin, kun lopputeksi tapahtuisi jotakin semmoista ihmeellistä, että Parker niin kuin olisi niin kuin se seuraava Iron Man, niin näin ei kuitenkaan käy siinä. Eli mennäänpä siihen kohtaukseen tosissaan, mikä niin kuin mun mielestä oli ehkä leffan herkin, mutta samalla osittain hauska, mutta semmoinen ymmärrettävä kohta. Eli tosissaan se, että kun heti tämän illuusion jälkeen Parkerin niin kuin junan kyydissä tosissaan on raahautunut suoraan päin Hollantiin asti, ja se pääsee pois sieltä sitten paikan päältä ja kutsuu tosissaan apua Happy Hoganilta, mikä oli tosissaan Tony Starkin turvamies kautta paras kaveri. Ja onko sanoa tässä vaiheessa kuitenkin ystävä. Ja kun mietitään John Favreauta, kaveri, joka aloitti tämän koko helahoidon Iron Manista lähtien, on vieläkin mukana näissä leffoissa ollut. Se oli mukana ekassa, kakkosessa, kolmosessa Iron Man leffoissa, ja siis oli mukana myöskin Homecomingissa näkyy niin kuin silleen, että vähän niin kuin hintattiin siinä. Niin kuin, tuli semmoista vähän niin kuin pientä semmoista niin kuin, a little hint that he was going to be the future this sort of father figure of Spider-Man eventually, koska periaatteessa kuitenkin Tony Stark tavallaan oli alun perin
Mutta kuitenkin Tony Stark niin kun antoi sille semmoisen järkevän opin oikeasti, niin hei oikeasti, että niin se antoi semmoisen järkevän opin niin kuin Peter Parkerille, minkälaista on oikeasti olla supersankari, mutta siinä on tietty vastuu kuitenkin. Eli mietitään, kun kaveri on päällä 16, vaikka näyttelijä, kuitenkin itse on 21-vuotias. Niin, niin siinä kohtauksessa me tosissaan me nähdään sitten on tosissaan Happy Hogan ja Peter Parker keskustelemassa Tony Starkista, niin, niin se ilmentää semmoisen hienon efektin sen jälkeen, että on keskustelu siitä oikeasti, miten se on raskasta ollut tämmöisessä hommassa, ja sitten miten se on pystynyt kestämään oikeasti tätä koko hommaa niin tähän asti. Niin sitten Happy niin kuin sanoo, että oikeasti, siis oikeasti sä oot Spider-Man, sun pitää tehdä tällä asialla jotakin. Ja se tosissaan Peter Parker menee tosissaan sitten lentokoneen takaosaan, mihin aukaa tuo semmoinen niin pieni oma tämmöinen niin kuin Iron Man niin kuin slotti. Ja siellä on semmoinen tosissaan se, vähän niin kuin mitä Tonykin käytiin, että semmoisen niin vempelesysteemi, että se pystyy yhdistämään tavaroita. Ja se rupeaa yhdistelemään niitä asioita, se Peter Parker siellä. Ja tosissaan niin Happy Hogan päättää siinä vaan se, että mä voin hoitaa sulle musiikin, hoida sä mekaniikka. Niin, tai tiedä, jompakumpaa sinne suuntaan. Niin he rupeaa soimaan Back in Black. Ja muistakaa Iron Man leffa ensimmäinen osa. Se oli ensimmäinen kappale, millä me aloitettiin se elokuva. Ja se oli niin kuin silleen, yes, this is gonna be awesome. Ja siinä vaiheessa, kun se tulee se kappale, mä olin, okei, okay, tears, keep it up. Ja sen oikeasti, kun piirretään, ottaa sen tosissaan sen mekanisysystä, me katsoo sen tarkalleen. Mä olin siinä vaiheessa, okay, this is happy being happy. Ja sit se oli pieni parkkali, hey, I like Led Zeppelin. That's good. Se oli aika hyvä. Sitten tosissaan Peter tosissaan ollut oman uuden asun tosissaan. Painelee sinne Lontooseen pelastamaan kaverinsa ja tilanne tosissaan sitä rauhoittuu. Peter Parker saa kaiken hommat hoidettua alta pois. Ja sitten tosissaan niin tässä leffan alussa May täti on käyttänyt sanaa Peter Tingle, eli vähän niin kuin semmoinen pikkuinen viittaus niin kuin tämmöisen niin kuin näitä, kun aikana oli nimi Spider Sense, eli niin kuin, my spider sense on tingling. Ja tässä vaiheessa niin kuin, May antaa sen, niin kuin, Peter Tingle, okay, kind of embarrassing. Niin, siihen tulee sitten siinä leffan, siinä kliimaksi tulee semmoinen hieno kohta, niin tosissaan Parker ja Wendy Peck on tosissaan semmoisella Lontoa tämmöisellä britsin niin kuin tämmöisen lasisen sillan niin kuin sisällä. Ja se on komea kohtaus. Mä olin silleen, että oh, this is gonna be awesome. Ja se on oikeasti awesome kohtaus. Eli tosissaan selkeän Quentin, mikä lähettää näitä droneja tulemaan niin kuin Peter Parkeria kohti. Ja Parkerilla on tosiaan se uusi asu päällä. Ja se on monta kertaa miettinyt sitä Peter Tingle-systeemiä. Se sulkee silmänsä niin kuin siltä sen asunsa avulla. Ja sieltä tulee heti semmoinen Karate Kid hetki. Mä oon nähnyt leffan Karate Kid, ja se on ihan vitun hyvä. Niin ja vähän, sanotaan vähän kuin Matrixen lukas vähän mukaan. Parker painelee sitä drone-armeijaa vastaan. Quentin toisessa puolessa väistää ne kaikki sieltä. Niin, mutta yes! Se tulee siihen paikan päälle. Ja sitten rupeaa tappelemaan vastaan Quentin Peckia vastaan. Quentin Peck makaa tuo siihen maahan ja sanoo, että okei, okay, you beat me. Sitten yhtäkkiä kuuluu, se kaatuu siihen maahan, piirre nousee ylös, kaikki ok. Kuuluu tausta. Se nappasee kourallaan luodin, millä Quentin Peck yritti sen tappaa. That was awesome. Ja sitten Quentin Peck kuolee. Mä en muista, miten se kuolee, mutta niin se tapahtuu. Se kuolee kohtaa siinä. Ja sitten tosissaan Peter ottaa ne iirislasit päähän. Ja sanoo sitten tosissaan, että is he dead? Yes, he is. Eli kaikki on ok. Ja MJ, Peter Parker tosissaan kohtaisi siellä London Bridgelle, ne kertoo tosissaan toistaan tunteita, niin ja se on hieno kohtaus ennen sitä, kun se menee sinne paikan päälle, se Quentin Peckia vastaan. Sillä on mukana semmoinen, onko se nyt sitten London Bridges tämmöinen niin kuin muistolaatta, toisessa kädessä semmoinen tappara, tai siis joku tämmöinen niin kuin näitä keskiaikaisia aseita. He tuli mieleen Captain America ja Thor, awesome! ja okei, no se tosissaan mennään siihen, kun leffa tosissaan on päätöksessään, niin leffa päätyy tosissaan siihen, että Peter Parker ja MJ tosissaan menee niin kuin treffeille, niin kuin swingaa, swingaa siellä New Yorkin laitumilla taajemilla, ja me nähdään vähän pientä vilausta, mahdollisesti spoileri, rakennus, ei tiedetä, onko se semmoinen, kun se on semmoinen lasinen rakennus, mikä niin kuin avautuu keskeltä, semmoista puutarhaa vielä siinä alla, niin se on joko Oscorp tai sitten Fantastic Four
toi rakennus. Could be someone. Me ei tiedetä koskaan. Ja sitten tosissaan, ja lopputista tulee. Ramones taas siellä suoraan. Ja sitten tosissaan, kun tulee after creditsiin, niin jatkaa sitä samasta kohdasta. Okei, mielenkiintoista. Nyt tosissaan, Parker tosissaan pysähtyy siihen semmoisen pylvän yllä sitten. Ja on siinä, että okei, yhtäkkiä semmoinen iso jumbo-skriini aukeaa. Ja me nähdään materiaalia siitä tilanteesta, mitä tapahtuu siellä London Bridgessä, ja sitten kuitenkin tulee tieto hyvin yllättävältä kasvolta. Eli tosissaan J.K. Simmons palaa taas J. Jonah Jamesin hahmona paikan päällä Marvelin universumin sitten completely pitkästä aikaa niin sanotusti tähän tuttuun rooliin. Tällä tässä vaiheessa kuitenkin tukkaa vähän niin kuin sille lähtenyt toiseen suuntaan. Tässä pientä pälviä löytyy tuossa kulmasta, ja lasit löytyy myös mukana sitten silleen niin, ja Jonah Jameson tekee taas, J.K. Simmons tekee mieltömän suorituksen taas. Ja siinä me nähdään pientä kuvamateriaalia, minkä ilmeisesti Quentin Pitt oli kerännyt kuvata jo siinä samassa yhteydessä. Mä en tiedä, kuinka manipulaatiossa on tehty, mutta siinä saattaa olla myöskin osana se professionaalista arvon ekasta elokuvasta, eli Peter Billingsley näyttelemä tyyppi, joka niin tekee pienenmoisen editoinnin ennen sitä varsinaista isoa hyökkäystä, jonka yhteydessä tosissaan Quentin Pitt on sanomassa Spider-Man's name is... Sitten se meni niin kuin silleen, oh my god, that was so close. Ja sitten yhtäkkiä, Jason and James tulee taas paikan päälle. Spider-Man is Peter Parker. Mä, oh fuck. Ja koko New York. Times Squarea myöten näkee tämän koko tilanteen. Mä, oh fuck. This is not good, this is not good. Ja sitten niin kuin oikeasti siinä vaiheessa mä rupesin päässä miettimään, kun kaikki puhuu siitä, että tämä oli niin kuin se merkittävä kohtaus. Ja voin sanoa sen suoraan, se kohtaus myöskin nostaa Peter Parkerin niin kuin tavallaan vihollisasemaan, koska siinä näkyy sellainen kohtaus, viittauskohtaus tavallaan niin kuin mysteerion näkökulmasta, että Peter Parker olisi niin kuin vastuussa oikeasti näistä Ronin hyökkäyksistä, mitä tapahtui Lontoossa. Okay. So Spider-Man is now the villain. Ja nyt kun on puhetta ollut, että Kraven the Hunter voisi olla jatko-osana pahis, please suorittakaa tämä näin, koska tämä oikeasti voi olla pikkusen intensiivinen jatko-osa. Ja ottakaa vielä joku toinen pahis mukaan, mutta semmoinen vähän, niin kuin, vähän tunnettu, vähän tunnettu taas pitkästä aikaa. Tosissaan sitten se kohtaus on loppu, taas on lopputekstejä, ja mä olen silleen, että okei, miten mä tänne ajattelen. Siis Peter Parker tosissaan on paljastettu Spider-Maniksi. Miten tämä vaikuttaa nyt oikeasti hänen MJ:n suhteen, miten Aunt May tähän suhtautuu, miten tämä muutenkaan voisi vaikuttaa tähän elokuvasarjaan enää enempää. Ja sitten loppuskeriin tulee seuraava lopputekstikohtaus. Ja tämä oikeasti oli mun kohdalla silleen, että what? Eli me nähdään Nick Fury ja Mary Hill niin tosiaan ajamassa niin varsinaisella Mersu-autolla Shieldista, ne ajaa siellä sitten niin normaalisti kadulla. Sitten yhtäkkiä mä huomataan, Maria Hillin kasvot sille muuttuu scrolliksi. Mä olisin, what? Niin tästä kautta Marvelia tästä scrolleja. Ja tosissaan Ben Mendelsohn tekee talouksena taas tosissaan pienen comebackin siihen pikkurooliin. Ja siinä vaiheessa, kun mä sen näen sen kohtauksen, niin eli Nick Fury ei ollut koskaan mukana tässä elokuvassa. Eli ne oli pelkästään ne scroll-lajikkeet sitten. No enempää sitä siitä ei enää pompatakaan, kun sitten mennään vähän aikaa kohtauksen, missä tuossa nyt niin makaa vähän niin kuin aurinkorannalla näin, sitten nousee sieltä shortseen ja kaikkinen, ja sitten me nähdään, kun semmoinen screeni sumentaa se, kuka aurinkoranta näkyy, mä nimessä, kun se kävelee ulos sitten tämmöisestä kopista, mikä on niin kuin tälleen isossa hangarissa, se hangari laidemeen keskellä, ja siellä näkyy lisää näitä scroll-armeja tyyppejä siellä, ja mä olen siinä vaiheessa, what the hell? Ja mä otin vähän tietoa selville. Aikaisemmin tästä vähän jotakin tietoa. Mä en tiedä, oliko se spoiler mun kohdallakaan, mutta oli kyse niin kuin tämmöinen Sword-nimisestä tämmöisestä systeemistä, mitä Nick Fury näennäisesti sitten johtaa tässä seuraavassa universumin elokuvissa, eli Phase 4. Eli toisin sanottuna, oliko se Phase 4? Joo, tässä on se joo. Phase 5, jompikumpi. Mä en kuitenkaan muista sitä vaihteita, mutta silleen kuitenkin niin, on kuitenkin sanottava, että niin se lopputeksti kohdassa oli silleen, että wow, interesting. Eli suoraan sanottuna Spider-Man Far From Home oikeasti itselleni tarjosi semmoisia niin hienoja isoja asiakäänteitä, niin mitä tapahtuu oikeasti elokuvan yhteydessä.
Ja vaikka kuitenkaan Stanley ei mahtunut tähän leffaan mukaan, koska ikävästi hän kerkesi vain olemaan mukana vain Endgameissä ja teki siinä ihan mieltämisen komeon liittäen sen hänen vanhaan niin kuin persoonansa silloin 70-luvulta. Ja tota, noin, se niin kuin, ei sinänsä niin kuin surullista, että sitä häntä ei nähnyt tässä elokuvassa, mutta kuitenkin silleen tiedät, että hänen niin kuin, legacy, eli niin kuin perinne olisi jatkunut näiden leffan suhteen niin kuin vielä eteenpäin. Elikkä Jack Kirby, Steve Ditko ja tota, Stanley tosissaan meidän keskuudessa enää paljon. Onko se Jack Kirby? Tässä on kuitenkin on. Niin on enää kuitenkaan meidän keskuudessa enää. Niin, tota, muistellaan kuitenkin niitä, että on tässä mukana ollut tässä kaikissa hommissa mukana sitten. Ja tota, ihan sen sanon suoraan, että mä en niin oikeasti tykkäsin tästä Sparva-leffasta aika paljon. Enkä vaan sen takia, että tota, noin, niin sen suosion takia, vaan se oikeasti, kun mä menin teatteriin ja mä tiesin itsekin, että jotakin voi tapahtua, mutta se millä tavalla ne oikeasti sen paljasti ne kaikki asiat, mitä oikeasti Quentin Beck oikeasti paljasti olevankin pahis, vaan kuitenkin me sen tiedettiin loppupeleissä siltäkin, mutta tota, tässä niin kuin kuitenkin huomaa, että John Vasco tuli siis tekemään tälle, että niin Homecoming oli vähän mulle alkuun niin aika arka tilanne, koska mä en ole koskaan tottunut näkemään semmoista paremmin leffa, missä oikeastaan niin tapahtunut paljon mitään, mutta se kuitenkin tavallaan niin pystyy tuomaan niin omaa maailmansa. Mä oon nähnyt leffan kohta varmaan 5 kertaa, ja mä oon rakastanut sitä helvetissä. Se on yksi mun suosikin paremmin leffa, ja senkin takia, koska se tuo esille semmoisen haavoittuvaisemman version Spider-Manista. Ja vaikka kuitenkin kun tykkää Tobey Maguiren leffusta ja Andrew Garfieldin versiostakin, niin kyllä mäkin niistä tykkään. Mutta kun katsoo sitä niiden silmillä, niin Raimi niin teki selkeästi semmoisen niin oman version näistä näin, ja hän itse kuitenkin omistui ne kaikki sarjakuvat, halusi tehdä ne leffat niin kuin mä halusin tehdäkin, ja kolmosen tekeminen oli varmaan hänen ehkä vaativimpia, ehkä vaikeimpia ja hankalimpia, koska hän ei kuitenkin halunnut käyttää Venomia, mutta kuitenkin kaikista vaati, niin hoidettiin Venomusten mukaan. Mutta kuitenkin mun mielestä leffan todellinen pahis periaatteessa mun mielestä vähän oli toisesta suuntaan niin kuin mun omasta mielestäni. Ja tota, jos leffa niin olisi ollut pelkästään niin kuin, vaikkapa Peter Parkerin ja Harry Osbornin niin välistä niin tota, kamppailu, niin se olisi ollut paljon parempi niin kuin tämä leffa yhteyteen tähän kolmanteen. Ja tota, Amazing Spider-Man-leffoista, niin tota, voin sanoa suoraan, että mä itse tykkään kyllä ekaista aika hyvin, mun mielestä se on tosi hyvin tehty, mutta kakkosta on katsoa, niin kakkonen on vähän niin kuin semmoinen, että se osittain toimii, osittain ei, osittain semmoisia kohtia, mikä niin kuin on silleen, että okei, tämä on oikeasti siistiä, mutta se tulee semmoisia kohtia, missä silleen, vähän liikaa tavarata, niin kuin pääoikeista rupeaa sitä vasta semmoisen hajoamaan suoraan sanottuna. Mutta tosissaan, niin mä oon tosissaan iloinen siitä oikeastaan, että Tom Holland on tosissaan osa tätä Marvel Universumia. Hän näyttelee mun mielestä tällä hetkellä kaiken aikaan paras Spider-Man, mitä mä koskaan nähnyt. Totta kai mielipiteitä saa kaikille olla, mikä on, on paras Spider-Man, mutta mulle se on tällä hetkellä Tom Holland, koska se oikeasti tuo esille sen haavoittuvaisemman ja tämmöisen, niin kuin, sanotaanko tämmöisen hessuhopomaisemman, eli kuitenkin japeikin maisen tosissaan, niin semmoisen niin version tästä Peter Parkerista, joka on niin oikeastaan aika kömpelö. Ja niin kuin, mikä niin kuin oikeastaan ei edusta semmoista niin kuin puolta, mitä me normaalissa sarkuissa on tunnettu. Tai tässä 94 vuoden piirrossarissa, missä oikeasti Peter on tosi buffattu, semmoinen kuin on lukiolaiskaveri. Niin, tota, noin, niin tässä niin kuin oikeasti huomaa, miten niin kuin Tom Holland oikeastaan pystyy sisäistämään niin kuin sekä että tämmöisen niin kuin haavoittuvaisemman, herkän, ujon, mutta tosissaan koomisen, niin kuin tasoisen niin kuin Peter Parkerin, joka on sitten, kun se tulee Spider-Man, se pystyy oikeasti nyt ottamaan sen vastuun. Ja viimeistään Far From Home niin kuin tuo sen vastuun niin kuin isommillaan tähän esille. Vaikka me mietitään kuitenkin, että Infinity War Endgame oli periaatteessa kuitenkin se semmoinen niin kuin näytön pala tästä, että mihin taakse tämä nuorempi kaveri voi pystyä tämmöisellä niin kuin iällä. Niin mun mielestä niin kuin viimeistään Endgamein yhteydessä niin kuin huomaa oikeasti, että se pystyy olemaan tämmöistä taistelusta mukana. Mutta sitten kun mietitään sen omia henkilökohtaisia ja siviilitaisteluita niin näitä henkilöitä vastaan, tosin jos puhutaan niin siitä, että hän niin pystyy siviilissä kontrolloimaan omia asioitaan, niin se mielestä, mun mielestä sen takia niin Stanley teki hienoa työtä, kun loi Peter Parker, että se niin ei ole sellainen tyyppi, joka on rikas, ja niin kuin pullollaan siellä löytyy helvetisti isoja kalliita autoja, isoja kartanoita, kaikkea tämmöisiä niin puolella toisen maailmaa, vaan se on oikeasti nuori kaveri, joka asuu niin täysin sen luona, elää mahdollisimman pienellä tota, rahamäärällä tosissaan käy koulua ja sillä on ongelmia tyttöystävien tai muiden ihmissuhteiden kanssa ja hän ei pysty oikeastaan pärjää mitenkään siellä koulussa ja aina on sellainen vähän niin kuin pieni epävarmuus, mutta sitten se kuitenkin johtuu siitä, että hänellä on kuitenkin myös toinenkin tehtävä vastuulla, oltava niin kuin supersankari. Se mikä tekee Tom Hollandista oikeasti tässä elokuvassa, eli Far From Homessa, sen verran niin kuin hieno mulle kanssa senkin teki, että siinä vaiheessa kun se pääsi niin kuin taistelemaan niin kuin viimeistään niin kuin mysteeriötä vastaan niin kuin kunnolla siellä Lontoon Bridgellä,
niin se kohtaus oli mun kohdalla niin silleen, että oikeasti nyt on definitiivisesti Spider-Man actionia luvassa, mutta myöskin näkee siitä, miten niin kun, nyt se oikeasti oli valmis tähän hommaan, halusi hoitaa tämän loppua sitä vastuun. Koska kun katsoo Homecomingia taaksepäin, ja siinä se oli vielä vähän epävarma, se kuitenkin pystyi hoitaa asian kuntoon, uskalti mennä sinne tilanteen paikan päälle, mutta sillä kuitenkin oli siinä vaiheessa käytössä ihan uusin puku, liitetään siihen, mikä hän oli alun perin päällä, semmoinen oma, niin kuin, oma kotitakoinen puku, niin siinä piti olla vähän tämmöistä pientä niin kuin, tämmöistä, niin kuin, tähän, tämmöistä tottuvaisuutta tähän uuteen pukuun sitten tosissaan. Ja tässä joku hän tosissaan loi ihan oman täydellisen isomman puvun. Ja sen jälkeen tosissaan, kun se taistelu ohitti, me nähdään, miten se on, se koko puvun harris vaikeasti on ihan päältä niin kuin mennyt silleen hajalle kokonaisesti, niin se niin kuin toi esille myöskin se haavoittuvaisuuden oikeasti, miten paljon se oikeasti painii sitä asioita vastaan. Anyway, tässä oli tämä näin mun mietteen. Jos on omia mietintä tässä leffassa, saa niitäkin heittää tuonne noin, mutta tota noin, niin ihan oikeasti tämä oli niin kuin mun ehdottomasti mun toiseksi paras näkemä Spider-Man-leffa. Tämä oli mulle niin kuin, ihan pelkkää, niin kuin, pelkkää iloa ja hymyä ja surua ja oikeasti niin semmoista nostalgian mieltä. Siinä vaiheessa, kun tosissaan aikaan kerran näki Mysterion tekemässä tämä hommaa, mitä se tekee yleensä, niin tears, se oli siinä oikeasti, mutta jes, tämä on mun lapsuutta taas. Eli tota noin, niin pidin huotan leffan ilmestymistä tota, fyysisenä ehdottomasti ja haluan kyllä omistaa sen, se on niin yksi mun suosikki Spider-Man-leffoja, mutta ehdottomasti yksi mun suosikki MCU-leffoja. Ja jos pitää lasketella nyt sitten, että mikä on niin näiden arvostikko, niin kun Spider-Man-leffana tämä on toisessa paras MCU-leffana, se olisiko semmoinen sija 4 tai 4, 5 tai 6 sijaa vähintään mun kohdalla ainakin siinä vaiheessa niin tarinansa osalta. Että semmoista, mutta ei, tässä oli se kummosempia. Seuraava Disney-video ilmestyy viimeistään joku sunnuntaina, koska mä rupean katsoa tänä iltana sitten ja huomasta jatkaa vielä eteenpäin. Ja Disney-elokuvia mä oon tällä hetkellä 90-luvun ajassa, jotenkaan niitäkin tulee sitten taas pitkän päällikkää. Saan nähdä, miten pitkä video siitä tulee, mutta tota noin, niin katsotaan sen jälkeen sitten myöhemmin. Eli vai tässä näin, tässä oli mietteet. Ei muuta kuin nähdään sitten seuraavassa Disney-videossa. Moi!